Mä tykkään tästä hirveästi, on aivan ihana tehdä taidetta, mutta sitten toisaalta mulla on myöskin semmoinen ajatus, että mun mielestä me, varsinkin naiset täällä Suomessa, niin meillä on niin mahtava asema, jos verrataan koko maapallon naisiin, että me pystytään niin kuin todella päättämään omista asioistamme ja luomaan se oma elämä kaikista vapaimmin suurin piirtein koko maapallolla. Niin mä ehkä koen myöskin semmoisena velvollisuutena sen, että mun täytyy tämmöisenä hyvin etuoikeutettuna naisena niin toteuttaa myöskin vapaasti sitä, mitä mä haluan tehdä. No musta se on aivan ihana, kun joku ostaa taideteoksen ja itse asiassa sille on niin suurta merkitystä, että onko se joku iso työ vai onko se joku pikkusempi, mutta siinä on niin sen taloudellisen ilon tai edun lisäksi on aina se psykologinen puoli, että joku tykkää mun töistäni. Musta se on aivan ihanaa.